eteen, mikä on Söderholmin kohtalo, pystyykö häntä ottelua jatkamaan. Mikko Eloranta tässä kuvassa, nähdäänkö kuvanauralta, katsotaanpa tämä tilanne uudestaan ja Jutti. Polvitaklaus, aivan selvä. Valitettava oli. Tilanne, Eloranta, polvitaklaus, ei siinä ole kahta sanaa. Oli. Sitten käydään aikamoisella kierroksella Rooman Vopat ja Mikko Eloranta. Siinä olisi ehkä parempi olla joku välissä noin niin kuin valtakunnan sovittelijana, ettei kohta ala kopsua johonkin suuntaan. Jukka Koivu pitää hyvin mölyt mahassa ja katselee tilannetta. No niin. Ja kun tämä on perheohjelma, niin tätä Jutti ei käännetä. Ei, no alkaa tulee. Tätä ei käännetä. Katsotaan mitä nämä tuomarit tekee. Nyt tässä on palaverattu kohta jo 5 minuuttia. Ja tässä nähdään vielä tämä valitettava tilanne. Ei siinä kyllä Mikko Eloranta pääse vastuutaan pakenemaan. Kyllä se nyt on näin. Kolme kopsahtaa toisiinsa. Ja odotellaan edelleenkin, mikä on Hannu Henrikssonin ratkaisu. Ja Mikko sieltä alhaalta kertoo sitten, mikä on Toni Söderholmin tilanne, pystyykö hän tätä ottelua jatkamaan. Tässä on erätaulu kohta tulossa, että meillä on aikaa tilanne selvittää. Tässä nähdään vielä tämä tilanne. Eli Jutti, eletään sanoisinko hienosti ottelun kulminaatiopiste. Varmaan, voisin niinkin sanoa. Nyt katsotaan vaan mitä noin tuomarit. Ne on pitkää palaveria päällä. Tepsi jäähoito on aukeaa, eli Eloranta saa boksiin.